Tällä videolla tutustutaan näyttösuunnitelman lataamiseen OneDriveen ja linkin tekoon ja jakamiseen opettajalle. Näyttösuunnitelmien pohjat löytyvät siis Digitaista. Linkki sivustolle löytyy ammattiinstituutin sivun linkeistä. Mennäänpä siis tältä osioon opiskelijalle. Tämän sivun oikeassa laidassa on monia muitakin opiskelijalle hyödyllisiä linkkejä, mutta täältä löytyy myös Digitai. Napsautan linkkiä ja pääsen Digitain etusivulle. Valitaan materiaalit. Täältä löytyy nyt ensinnäkin linkki ohjeisiin. Sitten löytyy perusopintojen näytöt, osaamisalojen näyttöjen pohjat sekä valinnaiset ynnä muuta. Tällä videolla tehdään kasvun tukeminen ja ohjausnäytön näyttösuunnitelma. Samat toimintaohjeet toimivat tietysti kaikkien näyttösuunnitelmien kanssa. Kun napsautan kasvun tukeminen ja ohjauslinkkiä, saan ladattua näyttösuunnitelmapohjan tietokoneelleni. Jos lataat suunnitelmapohjan tietokoneen ladatut tiedostot kansioon, muista poistaa tiedosto koneelta, kun olet saanut ladattua sen OneDriveen. Kun olen ladannut nyt tiedoston koneelleni, menen OneDriveen. Sinne pääsee kätevästi esimerkiksi oman sähköpostin kautta. Napsauttamalla yläreunassa olevaa ruudukkoa tai Office 365-logoa pääset menemään OneDriveen. OneDriveissa valitaan nyt Lataa palvelimeen ja tiedostot. Digitaista lataamani tiedosto löytyy nyt Ladatut tiedostot -kansiosta. Valitsen sen ja napsautan Avaa. Tiedosto näkyy nyt OneDriveissa. Vien hiiren tiedoston nimen päälle ja nimen edessä näkyy nyt vaalea ympyrä. Napsauttamalla ympyrää valitsen tiedoston ja tänne ylös tuli nyt näkyviin erilaisia vaihtoehtoja, joita voin tehdä tiedostolle. Valitaan Kopioi linkki. Kun napsautin Kopioi linkki -kohtaa, aukeaa ikkuna. Ja tässä on linkki ja vieressä Kopioin nappula. Ennen kuin kopioin linkin, tarkistan, että sen asetukset ovat käyttötarkoitukseen sopivat. Eli napsauttamalla tätä asetuskohtaa aukeaa valikko, josta voin katsoa, että asetukset ovat oikein. Valittuna tulee olla kuka tahansa, jolloin myös muut pystyvät muokkaamaan tiedostoasi tarvittaessa. Sitten salli muokkaaminen ja vanhenemispäivämäärä kohteet jätetään tyhjäksi, koska haluamme, että linkkiä voi käyttää myöhemminkin. Kun kaikki asetukset on oikein, napsautetaan käytä. Nyt voin sitten napsauttaa kopioon ja linkki on kopioitu. Nyt kun linkki on saatu kopioitua, mennään takaisin sähköpostiin. Teen nyt uuden sähköpostiviestin, jonka kirjoitan opettajalle, jolle lähetän linkin. Liitän linkin sähköpostiini ja muistan myös hyvät tavat sähköpostia lähettäessäni.